uudestaan tämän radan. Mä en tiedä mikä tässä radassa on se juttu, mutta... Jostain kumman syys mä oon aina muistanut tänne, että miten tää menee. Jos rupesin miettimään, että onko tästä pelistä ollut demo, jossa tää olisi sitten ollut. Tai sit tää on ollut just se kisa, missä, minkä junnuna mä oon jäänyt jumiin. Mä lauta, mitä sulle on tapahtunut, lampa? Ihan ihme ääniä. Tai joku rakentanut uuden vesitorin. Joo, musta tuntuu, että mä oon junnun ja jäänyt jumille. Tää on järjetön romuralli. Jääpä muun puolesta, kun mä ajan seiniä. Joo, mä taidan jättää tän välistä. Tässä kisassa on joku kirous aivan varmasti. Pilatuista SLRistä puhe olla. Siinä on ruskuut. Tähän pitu reittää. En tiedä minkä takia mä otin tän, mutta... Ja minkä helvetin takia mä otin tän.
on tällä hetkellä just sellainen. Tää on lagausmoodi päällä, et haluu vaan tän pelin läpi ja se on siinä. On tää ihan mukava ajella. Ajella, mut kuten mä... Kuinkohan mä sit ees tää... Tässä sarjassa. Mulla on kuitenkin tällä hetkellä menossa just sellainen. Tällä hetkellä menossa sellainen, kun mä oon yrittänyt just harjoitella sitä, että mä pelaan pelin alusta loppuun, niin lyhyemmässä ajassa, mihinkä mä oon tottunut, kun mä oon nyt normisti pelannut just silleen. Hey, number 4 on the blacklist is up. Oon just pelannut silleen, että mä oon pelannut jonkun ehkä tunnin 2-3 ja sitten jättänyt viikoksi tai jopa kuukaudeksi sen pelin vaan sivuun, että en oo koskenut siihen, mennyt toiseen peliin ja samoin sen pelin kanssa ja niinku tehnyt se koko ajan. Nytten mä oon pikkuhiljaa päässyt siihen tilanteeseen, että nytten haluaa oikeesti pelata mahdollisimman nopeasti pelin alusta loppuun. Niinku tietenkin mullakin on nyt tässä tietyt säännöt, että tämän pystyisi vielä nopeammin vetää tämän pelin läpi, mutta mä haluan silleen loppujen lopuksi myös nauttia siitä pelistä. Niin, mitä mä oon tänkin? Ei tässä ole viikkoakaan mennyt, kun mä aloitin tämän pelin pelaamisen. Voi vittu, tässä on speedtrappeja ja drag... Dragi. Mä menisin, että oliks väärä auto, mutta ei ollut. Sillä oli parempi lähtöpaikka. Come on. Mistä on saanut ton siiven tohon Viperiin? Mun mielestä ei saanut tosta takakontista siipeä. Kiinnitettiin.
vittu nää track-kisat. Tää voi olla, että tää kaatuu tähän. Ei jumalauta, mitä vittua tää peli tekee? Taas se, että se kääntää pois kaistalta, missä sen pitäisi pysyä. Noi nyt vittujen kevät, saatana. Ja nyt se ajoitus ei toimi, kun mä otin perfect launchi. Ei, mä en vittu ymmärrä. Ei vittu. Miks se kääntää siihen auton perseensä? Kyrvän perkele. Nää on niin perseestä.
Noin, se oli siinä. Ja se kortti oli siinä keskellä, tai stämppi, mikä vittu se oli. Markkeri. Joku ei ollutkaan. Vase. Me rupesin vaan... On niinku nyt saanut kaikki autot tähän asti. No niin, nyt on näitä mulkkuja, näitä... Mikä huuteli siinä alussa. Number 4 on the blacklist. Sounds good, doesn't it? You should also know that the word on the street is Razor's running scared. Everyone knows what happened. Your business with Razor is just that. Your business. No one else's. You shouldn't have any other worries from here on. Sitten taas ostaa auto. Taida pitää tauon tässä. Tän auto-osto ja tuunaamisen jälkeen. Ja peli vähän on tällä hetkellä just sellainen, että... Pääsee vaan... Saatan vaan läpi ja se on siinä. Hirvee grindaamista ne. Nyt ne niinku, ne hinnat nousi ihan järjettävästi, se on hyvä. 105 000. 265 000. 270 000. Ja sit nää on 300 000 näin. Hinnat nousee ihan järjettävästi yhtäkkiä. Frame rate, mitä helvettiä. Tuntuu, ettei tää auto mene mihkään, tai sit se on toi FPS, mikä nyt vaikuttaa. Mä en tiedä, mitä helvettiä tää peli väliin tekee. Mitä vittu, tässä on vaan kaksi podikit.
Noi. Tätä mä just tarkoitan tässä autossa. Miten sä oon saanut tuon takaspoikan tonne? Se näytti mulla silloin, että ei sinne saisi mitään. Niin, mä jäin. Ei väärin ole. Laitetaan toi pois. Mä sain ne uudet kuulokkeet. Ja... mä en ole aivan varma, että onks nää... yhtä hyvä kuin ne mun edelliset. Kun mulla oli ennen nappikuulokkeet. Tai no edelliset oli nappikuulokkeet. Ja onhan ne vieläkin tossa. Ettei ne mitenkään hajon. Mä halusin takaisin. Takaisin tehdä tällaisiin niinku... over ear, mitä nää. Ja ihan tällaiset kunnon kuppikuulokkeet. Niin, mun korvat on niin tottunut noihin nappikuulokkeisiin, että... vittu. Nää jotenkin tuntuu kuulostaa audolta. Et mä en osaa päättää, kuulostaako nää hyvältä vai ei. Kun se mikä näistä puuttuu on niinku... samanlainen passu, mikä oli tossa. Niissä edellisissä. Ne edelliset oli just nappikuulokkeet, niin ne oli niin korvan sisällä sen passo ja... muutenkin ne oli niinku... ne oli musiikin kuuntelu. Noi nappikuulokkeet. Ne oli oikein suunniteltu siihen, että passo tulee... tulee tosi napakasti siellä. Nää enemmänkin studiokuulokkeet. Studiokuulokkeet, niin näissä on parempi se niinku... että kaikki nuo asiat kuulostaa ihan kuin olisi isommalla alueella niin kuin ympärille. Niin kuin, että jos auto menee ohi, mä tiedän tasan tarkalleen, missä kohtaa se on, vaikka mä en näe sitä. Kun noilla nappikuulokkeilla se ei ollut niin tarkka. Et siinä mielessä nämä on paljon paremmat, mutta sitten myös se, mikä mua ärsyttää näissä nyt on se, että mä en kuule itteeni, kun mä puhun. Et todennäköisesti mä rupeen, mulla kun mä puhun, tai tuun nyt puhumaan näin, jos mä käytän näitä kuulokkeita, niin sieltä voi tulla vaikka minkälaisia ihmeellisiä sanoja pihalle, koska mikä ei ole edes sanoja, koska mä en kuule itteeni, niin se on tosi vaikea puhua, jos ei kuule itteensä.
Ja tällaisessa YouTube-kommentaariossa nämä on myöskin mukana. Sen takia se voi olla, että mä puhun paljon kovempaakin nyt jatkossa, koska mä yritän... Nui saatana! Yritän kuulla itteeni koko ajan. Koska jos mä puhun tällään, niin mä kuulen yhtään itteeni. Tai just. Mut sitten kun mä puhun tällään vähän kovempaa, niin kyllä mä... Vähän kuulen. Niin nappikuulokkeissa oli loistava, koska... Ne sulki aivan täysin noi korvat. Niin. Vaikka ei kuulu mitään ulkopuolelta. Niin se... Se kuuli niinku pääkopan kautta sen oman äänen. Nää taas sulkee ihan kaiken. Sepä oli paljon nopeampi. Paljon nopeampi. Tää järkittää on paljon nopeampi. Vittu tää lampo on hyvä auto. Mitä jos se passo oli kyllä? Mä nyt säädin tuota passoa tuota äänikortissa silleen, mä laitan sen täysille. Niin paljon passoa kuin mahdollista. Niin. Näistä tuli paljon paremmat näistä kuulokkeista lisäämällä se passo täysille. Ja mä odotin sitä, että se passo rikkois sen kaiken muun äänentasojen. No korkeiden ja keskitaso, mikä se on, midien, niin sen äänen laadun, mutta tää kuulostaa ihan samalta niinku kirkkaissa äänissä, mutta nyt passot on paljon napakaan, mutta ei nää pääse napakkuudessa yhtä. Samalle tasolle kuin noin mun edelliset. Miks mä otin tän reitin? Sit se mikä näissä on, niin nää just mahtuu mun päähän. Niinku tää sangan puolesta. Et mä tiesin sen, kun mä ostin näitä, että nää tulee olemaan niinku pienille päille tarkoitettu. Tai siis silleen, että nää ei oikein sovi, jos on isopäinen kaveri. Ja mulla on niinku LK:n pää. Are getting busted before they start. I mean, the cops are all over the place. Now, the last person to go through there was you. Let's just say I'm not the only one who's noticed. You better watch your back. Mulla on LK:n pää ja... No se ei ole edes vielä iso, kun on XL ja XXL kokoisia päitä olemassa, niin kuin siis moottoripyörä kypärissä, niin... Mut silti niinku S ja MK on päälle suunniteltu kuulokkeet, niin... Joo. Ja sit nää kuppiosiot, niin... Sen mä huomasin, että mun vasen korva on sen verran mä en tiedä, jotenkin tuntuu tyhmältä, että korvat on eri muotoiset, mutta... Se on kaikilla ihmisillä eri muotoiset korvat, niinku vasen ja oikea on eri muotoiset, niin... Näissä kuulokkeissa huomaa sen. Että vasen korva on vähän... Oikea korva just mahtuu tonne kuppiin sisään, niin vasen korva vähän painaa tuolta. Saa nähdä minkälaiset nää pitkällä ajalla, mutta...
onneksi näihin on vaihdettavia. Tätähän pystyy vaihtaa. Vaihtaa nää pehmusteet toisiin. Lampu tulee todennäköisesti tulee ihan helvetin hyvä pakoauto. Koska nelivetoja menee ihan pirusti ja pitoa löytyy. Alusta saas olla vähän korkeampi. Mä hankin nää kuulokkeet ihan sitä varten, kun noi mun... Vaikka noi... Mun nappikuulokkeet toimii... Niin... Niissä on se... Se kun niistä on lähtenyt sieltä... Sen kuulokkeen puolen johdosta, niin... On lähtenyt sellainen ihme suoja... Kumi kohta, mikä suojaa sitä... kuuloketta, niin kuulokkeita ja sä johdon sitä yhdistymiskohtaa, niin se on repeytynyt aivan paskaksi, niin se en mä tiedä antaako se säkäreitä, mutta joskus se pistää silleen tosi inhottavasti silleen, että se on niinku on pakko ottaa se kuuloke pois sen korvasta. Oikeastaan sen takia, koska ei nää... Siitä asti, kun mä rupesin käyttää niitä nappikuulokkeja, mä huomasin, että tällaiset kuppikuulokkeet... Niin... Mikään kuppikuulokke ei ole yhtä mukava kuin nappikuulokkeen loppujen lopuksi. Nappikuulokkeissa on se ongelma, että... Että jos niinku ostaa vääränlaiset nappikuulokkeet, niin sit ne painaa ihan helvetisti. Heti kun... Ostat kunnon nappikuulokkeet, mitkä sopii sun korvaan todella hyvin tai täydellisesti. Niin loppujen lopuksi sä et edes huomaa, että sulla on kuulokkeet päässä. Ne ei paina, ne ei tee mitään. Ja sit yksi huono puoli on se, mikä ainakin mulla oli, että rupee vinneä syntyy aina välillä. Tai sellaisia kipeät kohtia. Ja vaikka niitä ei tunne, niin silti tulee sellaisia... Noilla kuulokkeilla tulee sellaisia... Kipeät kohtia korvaan. Et en mä tiedä painaaks ne vai mitä helvettiä ne tekee, mutta... Kuitenkin. Mutta taas tällaista kuppikuulokkeiden kohdalla, niin sä tunnet melkein jatkuvasti, että ne on sun päässä. Ja mä oon kokeillut niinku... Tässä kuppikuulokkeet parinkympiä paskoista... Niinku monien... No, mitä ne oli, kalleimmat taas olla lähemmäksi 300. Niin aina
missään vaiheessa ne ei niinku... Sä tunnet, että ne on kyllä päässä. Ainakin mulla on se. Nappikuulokkeiden kohdalla mulla on ollut kaikissa muissa nappikuulokkeissa se, että nappikuulokkeet on perseestä meininki, vaan sitten nää noin mun edelliset. Tai no, se mihinkä noin mun nappikuulokkeet menee nyt on... Menee kiinni tohon mun näyttöön. Kun mun näytössä ei ole kajareita. Mä en saa sitä viiveettömästi noista konsoleista ääntä kuulumaan. Niin mun on pakko kytkeä tohon näytön 3.5 kuulokkeet kiinni. Niin. Mä pistän suoraan ne nappikuulokkeet siihen kiinni, niin... Mä käytän sit niitä konsolilla ja näet PC:llä näet kuppe. Ei tarvi nykiä noita johtoja irti tosta setupista aina kun haluu mennä konsoliin. Ja mitä mä testasin konsoli äänenlaatuun näillä kuulokkeilla, niin ilman tota äänikortin passoa, niin näistä niinku periaatteessa puuttuu se passo. Saiskohan tänään tän pelin läpi? Tosiaan hyvä saada tän. Vittu. Ihan kiva saada täällä läpi tänään. Koska nyt on just sillä fiilis, että vittu mä haluun tän läpi jo. Mä haluun sen viimeisen loppuhuipentumaan. Mä haluun nähdä ne kreditsit. Tässä olisi myös se Challenge-series, mikä oli myös Carbonissa, minkä mä tein Carbonissa, mutta tämän pelin kohdalla mä en aio nyt sitä suoraan tehdä, sieltä Challenge-seriasta. Mä jätän sen sitten niihin päiviin, kun mä haluun takaisin tulla tähän Most Wantediin, sit mä ajan niitä. Mä en nyt haluu putkea heti pelata niitä Challenge-seriasta. Koska se on aikamoista grindaamista periaatteessa. Se on niinku ihan samaa tavaraa, mitä mä nyt tästä teen. Siinä vaan sulle annetaan auto ja sit kisa. Ei mitään muuteru. Et saa ite valita sit autoa, ehkä kisa. It's me. Look, I know you talked to Razor. Don't let him throw you off. He's just messing with you. Stay on top of your game. You take care of the racing, and I'll take care of the rest. I have plans for him. Later. Hyvä, Abed. Okay. Attention. Meinesin just sanoa, että tällä autolla on ihan helvetin helppo ottaa se perfect launchi. Niin heti mä pelin. Toi niinku... Ne kierrokset jää suunnilleen paikalle tuohon vähäksi aikaa. Helpoin auto tähän mennessä tehdä toi perfect launch.
Apollo Code 6 vehicle has just been reported eastbound on Hastings Road. Can I get a unit started up and headed that way? Hey, sir. Dispatch, can you give me some more info on that call? Oi saatana, toi radio kuuluu pääkopeessa. 10-7 from the annex. I should be there shortly, unless someone's close. Okei, dialogi todellakin kuuluu hyvin, siis todella hyvin näillä kuulokkeilla. Niinku varsinkin tollanen radiomaailma. Holy fuck, se on tuolla pääsissä. Hyvä resetti. Loistava resetti. Vitu hieno peli. Ihan saatana hieno. Vittuun ei sitä saa. Kaks noita. 600 000 poundia. Okei, 2 minuutissa karku. Mitä tehdään nyt?
Jännästi tuolla Clio näyttää ihan helvetin iso. Luulis, että tää niinku, jos tää Lampokin näyttää, toi designi näyttää just siltä, että tää auto olisi iso. Se on just suunniteltu toi auton tyyli siihen sillä lailla, että se tekee tästä isomman näköisen. Ja sitten kun pistää tuollaisen pienen Clion tähän auton viereen, niin jumalauta, tää Lampo näyttää pienen. Ja sitähän tällaiset on. Tää on yllättävän pieni auto. Kattokaa nyt. Vittu, tuolla on pieni Clio. Tää on tänne kilometriin isompi kuin tää. Tää on ehkä leveämpi, mutta... Toi... Vitu. Sitten meni Mersu. Ai niin, mun piti se Lexus ostaa. Sitä viimeistä Blacklistia varten, Razeria vasta. Razeria. Nyt on se kuitenkaan se... tietokone härpäkkäinen tekijä. Tuntuu, että tässä niinku se edellisen auton, mikä oli... Oliko se Porsche? Taisi olla. Kuitenkin edellisen auton ja nyt tän auton väli. Niinku tää... suorituskykyväli, niin tää on ihan helvetin paljon nopeampi. Tää käänty on pitoon, kaikki niinku tuntuu, että hypättiin niinku... ihan jumalatonta. Musta tuntuu, että se kylläkin... Et... seuraavien autojen kohdalla ei oo enää niin iso hyppy. Kuitenkaan.
Monta kisaa mun pitää ajaa? Ei näytä, että yksi vielä. Ajetaan yksi nopeuskin. Taas tuolla on pömmä. Mitä vittua? Onko sitten PC-versio enemmän? Isompi mahdollisuus saada tuolla pömmäri tähän. Näihin kisoihin. Varmaan. Täällä on ihan saatanasti liikettä.